No niin, hyvää iltaa kaikille ja olette oikein lämpimästi tervetulleita. Meillä nämä kellot näyttää olevan kaikki vähän eri ajassa, mutta aloitetaan nyt siinä puolessa välissä, mitä tuloo suurin piirtein sama aika. Joo, tosiaan olette lämpimästi kaikki tervetulleita ja tervetuloa Sari Essayah. Minä en edes sinun merittäjäsi tiedä, mutta minä toivotan sinut tervetulleeksi kaikista korkeimmalla meritillä evankelista Sari Essayah ja tervetuloa. Ihan muutamaan sanaan siitä, mitä minun sydämelläni on, että jätetään Sarille aikaa, mutta haluan ihan muutaman ajatuksen. Mä en tiennyt tänä aamuna, että nyt on Marian päivä. Ja aamulla kun heräsin, niin mulle tuli sydämelle sanat ensimmäiseksi, että älä pelkää. Mehän eletään semmoisessa maailmanajassa nyt, että pelko tahtoo ottaa hallintaa meistä. Pelko ottaa meistä otetta ja meille jokaiselle on tuttua se, mitä pelko on ihmisen elämässä. Mitä se voi vaikuttaa? Meillä on monenlaisia pelkoja. Ja yleensäkin ne pelot meidän elämässä, ne tulo siitä ihan siitä meidän läheltä. Ne saattaa olla sitä, että me pelätään omaa sairastumista, vakavaa sairautta, tai me pelätään sitä läheisen kohdalle, tai me pelätään kuolemaa, tai jotakin luonnon katastrofia sitten tuona kauempana. Mutta tällaiset ihan arkiset pelot saattaa meitä sitoa, saattaa meidän elämää kahlita. Me voidaan pelätä työttömyyttä, joka on työssä, niin voi pelätä työttömyyttä. Ja taloudellisia vaikeuksia, niin monenlaisia asioita. Meille voi nousta pelkona sinne sydämelle. Tänä aikana, missä me nyt eletään, niin on eräs asia, joka myöskin synnyttää pelkoa. Nimittäin se, että Jumalan omat, siis kristikansa, niin on jollain tavalla vaikea tunnustaa olevansa kristitty tänä aikana. Se ei ole muotia, että puhutaan, että mä oon uskovainen. Ei ole soveliasta sanoa, että mä uskon tähän Jumalan sanaan. Me joudutaan pilkan kohteeksi, Jumalaa pilkataan, Jumalan sanaa pilkataan. Ja kun me tunnustetaan, että mä oon Jeesuksen oma ja mä uskon tämän Raamatun sanaan, niin meitä pilkataan. Ja puhumattakaan siitä, että mä uskon, että Jumala, kaikki valtias luo ja Jumala on luonut tämän maailman kaikkeuden. Että mä uskon näihin Raamatun totuuksien, perustotuuksiin täällä. Niin me joudutaan pilkatuksi. Meille nauretaan. Ja monta kertaa me paetaan niitä hetkiä. Me niin kuin, tavallaan niin kuin vetäytään siinä hetkessä pois, kun meidän tulisi tunnustaa Jeesuksen herrautta. Mutta Jeesus, sanotaan näin, että Raamatussa, kun puhutaan Raamatusta, niin se pelko, mikä meitä kohtaa täällä maailmassa, niin se ei ole Jumalasta. Ei Jumala ole meille lahjoittanut pelkoa, vaan hän on lahjoittanut meille rakkauden, raittiuden ja rohkeuden hengen. Hän sanoi, älkää peljätkö niitä, jotka voivat ihmisen ruumiin tappaa, vaan peljätkää häntä, joka voi hukuttaa iankaikkisen kuoleman, iankaikkisen kadotuksen, häntä peljätkää. Me rakastetaan uskovina Jeesusta, me rakastetaan hänen sanansa, me rakastetaan hänen herrautta. Me halutaan, että Jumalan valtakunta ilmestyy tässä ajassa ja me rukoillaan herätystä. Me rukoillaan sitä, että ihmeet ja tunnusteot tapahtuu Jumalan voiman kautta. Ja se on Herran tahto, että me näin toimitaan ja näin tehdään, koska rukouksen kautta vain me voidaan saada vastauksia. Ja kun me ajatellaan Raamatussa, miten monta kertaa siellä, kun Jumala lähetti esimerkiksi nyt Marian luokse enkeli ilmoittamaan siitä suuresta tehtävästä, joka Marialle tuli olemaan, että hänestä tulee Jumalan synnyttäjä, hänestä tulee Jumalan pojan äiti. Niin jos me tähän asiaan uskotaan tänä päivänä, niin meille nauretaan, jos me uskotaan neitsestä syntymiseen. Ja varmasti se oli Marjallekin siinä hetkellä outo tilanne. Mutta Herran enkeli sanoi, Maria, älä pelkää. Ja tänä päivänä, jos sinä koet elämässäsi tällaisia
vaikeita tilanteita, vaikeita asioita, joiden eessä sä oot niin kuin epävarma, niin Herra sanoo sinulle myös, älä pelkää. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Minä olen sinun kanssasi joka päivä, kaikissa sinun elämän tilanteissa, kaikissa niissä elämän koettelemuksissa, kaikessa siinä, mikä sinun elämässäsi tänä hetkenä on niitä pelkoa aiheuttavia. Ei Herra tarkoita sitä, että hän vaan noin kuin heittää sen asian, että älä pelkää, vaan hän haluaa sinulle sanoa, minä olen sinun kanssasi. Minä olen sinun turvakallios. Minä olen sinun rakastava isäs, jonka käsiin sinä voit uskossa ja luottamuksessa jättää elämäsi. Minä pidän sinusta huolta. Ja tänä iltana, jos sinä et tunne Jeesusta Kristusta ja taivaallista isää vapahtajana, taivaallisena turvallisena isänä, niin tänäkin iltana, tässä iltatilaisuudessa sinun on mahdollisuus tulla tuntemaan Jeesus Kristus, tulla tuntemaan rakastava taivaallinen isä, joka pitää sinusta huolta. Hän lähetti oma ainokaisen poikansa maailmaan sitä varten, että sinä hänen kauttansa saisit pelastua. Siellä kun Jeesus puhui niitä jäähyäissanoja opetuslapsilleen, hän sanoi, että älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Minun isäni kodissa on monta asuisijaa. Ellei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja se, että minä menen valmistamaan sijaa, se tarkoittaa sitä, että minä tulen ja minä haen teidät tyköni, että te saisitte olla minun kanssani. Ja tien, hän kertoi, että tien opetuslapset sinne tiesivät. Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Hän on avannut tien isän luokse omalla ristin kuolemallaan, oman pyhän kalliin sovintoverensa vuodattamalla siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Tie on avattu meille kaikille ja sen tähden tänä iltana me ei tarvitse pelätä sitä, mikä maailmaa kohtaa. Kun me annetaan elämämme hänen turvallisiin käsinsä, meidän käy hyvin. Hän on valmistanut meille iankaikkisen elämän siellä isän luona taivaassa, valtakunnassa, joka ei koskaan horju. Tällä siunauksella haluan siunata kaikkia teitä tänä iltana ja toivottaa oikein runsasta siunausta tälle illalle. Seuraavan laulu aikana kannetaan rakkauden lahja seurakunnan työn tukemiseksi. Ja se laulu, mikä meillä oli, on Sarin saarnan virsi, numero 584, siunaa ja varjele meitä. Jumala, armo ja rauhaa teille ja hyvää iltaa. Mä valitsin tosiaan tämmöisen suomalaisen rukouksen, tämän virren, jossa on hyvin isänmaalliset sanat, ja kun katsoo näitä sanoja ja sitten noita vuosilukuja, Uuno Kailas kirjoitti tämän runon vuonna 1931, ja Taneli Kuusisto sävelsi sitten tämän tähän lopulliseen muotoon vuonna 1939, just ennen kuin talvisota syttyi. Ja ajattelen näitä tekstejä, että kun puhuit tuosta pelosta, mitä maailmassa koetaan, niin kyllähän tässäkin ajassa on paljon sellaista, mikä ihan voi sanoa, että kansakunnankin tasolla pistää miettimään, että mihin tämä maailma on oikein menossa. Ja ehkä kun erityisesti ajattelee sitä, että tässä vasta vietimme myöskin talvisodan 75-vuotis muistojuhlaa, että ihmeellisellä tavalla Jumala varjeli meidän kansakunnan sitten vielä jatkosodasta ja myöskin Lapin sodasta. Et silloin kansakunta kyllä tiesi, mistä etsiä apua. Et ikiaikojen Jumala on meidän turvamme ja meidän kansaa kannatteli kyllä ne hänen käsivartensa kaikkien näiden vaikeiden aikojen läpi.
jollakin tavalla, kun tuota toisen maailmansodan vaikeita hetkiä pohtii, niin kyllähän se tuntuu aika ihmeelliseltä, että me kansakuntana selvittiin kaikesta siitä. Ja kyllä monet on sen tunnustanut, että se oli varsinainen ihme. Et koko sotaa käyvässä Euroopassa, kun jotkut maat hyökkäsi, olivat hyökkäävänä osapuolena, toisiin hyökättiin ja jotkut muuten vaan joutui siihen sodan kurimukseen, niin kaikista niistä maista, jotka oli sitten jollakin tavalla siihen sotaan mukaan joutuneet, niin siellä oli 3 sellaista pääkaupunkia, jota ei koskaan tuon sodan aikana miehitetty. Ja ne olivat Lontoo ja Moskova ja piskuinen Helsinki. Et kyllä Jumala ihmeellisellä tavalla meidän kansakuntaa auttoi. Ja sama juttu, kun miettii sitä, että sodan aikana niin ainoastaan 2 maata, jotka pystyvät pitämään demokratian pystyssä, Iso-Britannia ja Suomi, jossa kansanedustuslaitos kokoontui koko sodan aikana. Maan korkein päätösvalta oli demokraattisesti valituilla kansanvalitsemilla ihmisillä. Ja sitten toisaalta, kun sota kurimus vihdoin päättyi, niin yhtään laukausta ei ammuttu sen tähden, että täällä oltaisiin telotettu sotasyyllisiä. Toki täälläkin käytiin ne oikeudenkäynnit, oli pakko käydä, valvontakomissio oli maassa, mutta kansa tiesi, että johtajat tekivät sen, mitä silloin oli pakko tehdä. Ja kun monissa maissa sen jälkeen ajauduttiin todella vaikeisiin kansakuntia repiviin tilanteisiin, niin Suomi päinvastoin lähti siitä pikkuhiljaa eheytymään ja alkoi valtava jälleenrakennuksen kausi ja nopeasti kansakuntamme alkoi vaurastua ja elintaso täällä nousta. Ja nuo sotakorvauksetkin, jotka silloin tuntui ihan valtavalta taakalta, niin moni on sanonut, että siinä luotiin loppujen lopuksi suomalaisen teollisuuden perusta, kun oli pakko. Ja sitä kautta se oli yksi tekijä, mihin sitten hyvinvointi lähti rakentumaan. Tänä päivänä nuo sotakorvaukset bruttokansantuotteella mitattuna niin maksettaisiin suurin piirtein parin viikon BKT:llä, mutta silloin se oli iso ponnistus köyhälle ja sodasta toipuvalle kansalle. Mutta silloin, kun oli meidän kansakunnan kohtalohetket, niin silloin kyllä koko kansa presidentin johdolla ja presidentin rouvan johdolla myös rukoili ja huusi Jumalan puoleen. Ja todella Jumala sitten varjeli ja nosti meidät sinne kansakuntien eturiviin, hyvinvointivaltioiden eturiviin. Tuntuu, että kun näistä vaikeista ajoista on sitten selvitty, niin me ollaan unohdettu, että mistä apu on meille vaikeina aikoina tullut. Ja katsoo vaikka tätäkin kautta, niin eduskunnassa niin Jumala on unohdettu lainsäädännöstä ja kasvatuksesta. Ja sen hedelmät alkaa sitten myös näkyä. On paljon päihteiden käyttöä ja on väkivaltaa ja henkistä pahoinvointia meidän kansan keskellä, joka kuitenkin elää ulkoisesti hyvinvointivaltiossa. Et me on pyritty luomaan se pohjoismainen malli, jossa sitten viime kädessä on se turvaverkko, joka nappaa kiinni silloin, kun ihminen on vaikka sairas tai ei jostain syystä pysty osallistumaan työelämään, on äitiyslomalla tai työttömänä, että on se viimesijainen turva. Ja tietysti joku aina sieltäkin lipsahtaa läpi. Mutta se, mitä me ei ole lainsäädännöllä pystytty säätämään, niin on se, että meillä olisi se vahvempi lähimmäisen rakkaus ja välittäminen toinen toisistamme, vaan siihen tarvitaan sitten sitä ihmisen omaa tahtoa ja näkemystä siihen, että haluan välittää läheisistä ja haluan pitää heistä huolta. Ja ennen kaikkea sitä, että kun omalla kohdalla saa kokea Jumalan rakkauden avautua sille, niin sitten silmät avautuu näkemään myös sitten se lähimmäisten hätä ja se halu auttaa nousee sieltä. Ja tietysti tämmöisenä aikana niin aina meitä kristittyjä haastetaan myöskin niin kuin miettimään, että ollaanko me niitä, jotka voivottelee ja kauhistelee ja jollakin tavalla on siellä sormi pystyssä heristelemässä, että kamalaa jumalatonta menoa, vai ollaanko me niitä, jotka yrittää sitten muuttaa ja tehdä asioille jotakin. Koska kyllä Jumala haluaa, että me
kristityt tässä ajassa, niin ollaan jokainen omalla paikallamme tuomassa sitä tulevaisuuden ja toivon sanomaa. Et meitä ei ole pelastettu vaan taivasta varten, vaan tämä matka sinne on yhtä lailla merkityksellinen. Ja se, että mitä me tässä ajassa tehdään ja miten me käytetään aikaamme ja resurssejamme ja sitä kaikkea hyvää, mitä meille on uskottu. Jos me ajatellaan vaikka lasten ja nuorten elämää, joka tänä päivänä on monella tavalla paljon haasteellisempaa kuin minun tai kenenkään meidän täällä olevien lapsuudessa, niin kyllä se vaatii sitä, että ollaan tosiaan niiden lasten ja nuorten kanssa läsnä ja ei ne todellakaan ne arvot niin kuin välity jostain laintauluista nuorille, että kyllä se vaatii sitä, että todella pistetään itseämme likoon ja jaetaan sitä aikaa. Ja se, että jos me halutaan niin kuin puolustaa niitä arvoja, joita edellinen sukupolvi, joiden edestä he olivat valmiita uhrautumaan, niin meidänkin omalla tavallaan on tässä ajassa myös sitten uhrauduttava. Yhdessäolo ja välittäminen, se on sitä, millä me voidaan sitten niitä arvoja viedä eteenpäin, ei vaan sellaiset moraalisaarnat ja läksytykset. Jeesus on sanonut, että meidän tulisi tässä ajassa olla todellakin maailman suola ja valo ja elää sitä uskoa kaikessa vajavaisuudessakin rohkeasti todeksi. Ja niin kuin hyvin sanoit, että tässä ajassa ei se ole niin helppoa, että täällä seurakunnan salin sisällä, niin täällä on ihan helppo olla kristitty ja täällä on mukava toisillemme toivotella rauhaa ja siunausta ja kaikkea hyvää. Mutta sitten kun me lähdetään tuosta ovista ulos tai mistä tahansa, minkä tahansa kirkkokunnan tai seurakuntarakennuksen ovista, niin siellä on sitten se maailma, joka kohtaa haasteineen. Ja siellä se uskovaisena kristittynä eläminen onkin sitten tosiaankin sitä päivittäistä haastetta ja päivittäistä oman ikään kuin ristin kantamista. Uskallanko minä siellä olla se kristitty, se kirje, minkä Jeesus minun haluaisi tässä maailmassa olevan. Mutta siihen Jeesus meitä rohkaisee, että vaikka me kuinka ajatellaan, että me ollaan monessa asiassa vajavaisia, niin hän kuitenkin tuntee meidät ja on kutsunut meitä elämään täyttä elämää kristittynä. Koska kautta historian on nähty se, että silloin kun uskovaiset oikeasti haluaa elää sitä elämänsä kristittynä, niin se aina vaikuttaa myöskin yhteiskuntiin, yhteisöihin. Se on aina tuonut toivoa ja se on muuttanut ihmisten ja yhteisöjen elämää. Silloin kun usko eletään todeksi, niin se todellakin se ruokkii köyhiä ja se pitää huolta orvoista ja se puolustaa heikkoja ja saa aikaan niitä muutoksia. Et kaikkien suurten herätysten myötävaikutuksena niin on aina tapahtunut myös isoja yhteiskunnallisia muutoksia. Jos vaikka ajattelee Iso-Britanniaa, jossa metodistiliike, kun lähti voimakas herätys siellä, niin se vaikutti työväestön keskuudessa työolojen parantumiseen, raittiusliike nousi siinä samassa. Siellä tuli myöskin naisten tasa-arvoinen kohtelu ja monet sellaiset asiat lähti niin kuin liikenteeseen, jotka muutti monella tapaa yhteiskuntaa, toi siihen uusia hyviä asioita. Ja sen tähden niin kuin meidän tulisi vaan rohkeasti uskaltaa elää ja olla sitä kutsumusta, mihin Jeesus on meitä kutsunut. Tuo Marian päivä mullakin tänä aamuna pyöri mielessä ja ajattelin, että kun me ollaan protestantteja ja vapaista suunnista, niin uskaltaako sitä Mariasta edes mitään puhua, että joillakin voi olla niin tiukka suhtautuminen, että me tiedetään vanhempien kirkkokuntien opetusta Mariasta ja emme protestantteina kaikkea sitä jaa, mutta Raamatussa on hienosti kuvattu Marian elämää ja niin kuin monien muidenkin Raamatun ihmisten elämää. Ja ehkä me tosiaan aina katsotaan vähän silleen liian kiiltokuvamaisesti niitä elämäntilanteita, että jos ajatellaan tosiaan Mariaa tuossa Luukkaan evankeliumin ensimmäisessä toisessa luussa, kun kerrotaan ensin siitä, että Maria saa tiedon, että hänestä tulee Jeesuksen äiti ja sitten myöhemmin, kun tämä kaikki tapahtuu, niin minkälaisia valtavia
ajatuskulkuja ja myllerryksiä on täytynyt nuoren tytön päässä olla. Ja kun tietää sen ajan maailman aikaa ja tänäkin päivänä monissa kehitysmaissa, niin yleensä naiset menee naimisiin siinä 5-16 vuoden iässä, siinä vaiheessa, kun heistä on tullut sukukypsiä. Ja niin perimätietokin arvelee, että Maria on ollut semmoinen 5-16-vuotias todennäköisesti. Ja kun itse on kahden teini-ikäisen äiti, niin jollakin tavalla niin kuin, no monestakin syystä tuskahiki nousisi otsalle, jos ajattelisi, että oma teini-ikäinen olisi odottava tuleva äiti. Että kun miettii sitä, että minkälaisia riskejä Jumala ottaa meidän ihmisten suhteen. Minkälaisia riskejä. Että siis voi sanoa, että pelastushistorian tärkein tehtävä, niin uskotaan teini-ikäiselle tytölle. Ja toisaalta kun ajattelee sitä, että mitä Marian päässä on täytynyt miettiä näiden ihmeellisten tapahtumien keskellä. Raamattu ei kerro sen tarkemmin, mutta todennäköisesti Marian vanhemmat on ollut siinä vaiheessa vielä elossa. Ja mitä heidän on täytynyt miettiä. Puhumattakaan siitä, mitä Raamattu kertoo, mitä Joosef mietti mielessään. Hän aikoo salaisesti hyljätä Marian. Tämähän on kaikkein muuta kuin semmoinen kiiltokuva-asetelma. Asetelma tämä kokonaisuus. Siinähän on niin kuin, siinä olisi tämän päivän Seiska ja kaikkien skandaalilehtien lööppitavarat valmiina. Siis, sehän on ollut niin kuin jotakin aivan niin kuin, todellakin niin kuin sellaista, että siinä on varmasti jokainen ihminen joutunut niin tiukille sen asian kanssa miettiessään, että onko tämä kaikki todella sitä, mitä meille on ilmoitettu. Ehkä sen perimmäisen kysymyksen kanssa, että onko Jumala todella sanonut näin. Ja kun ajattelee sitä todella sitä huikeaa Jumalan riskinottoa, että miten hän uskoi tämän tehtävän ja valitsi Marian siihen tehtävään. Ja Marian elämää, kun Raamatusta lukee, niin hänelle jo hyvin siinä alussa kerrotaan kaikki ne ihmeelliset asiat, mitä tulee tapahtumaan, mutta myöskin ne vaikeat asiat, että vielä miekka on käyvä läpi hänen sydämensä. Ja sitten kun hän joutuu näkemään nämä tapahtumat, viimeisenä sen kaikkein raskaimman, mitä kenellekään äidille voi tapahtua, nähdä oman lapsensa kuolema. Mutta se usko, mikä Mariassa myös jo hyvin varhain syntyy siihen, että hän ymmärtää, että se mitä Jeesuksesta on hänelle jo etukäteen sanottu, niin se on totta. Kaanaan häissä, missä Jeesuksen ensimmäinen ihmeteko tapahtuu, niin Maria välittömästi neuvoo pitojen johtaja, että mitä tahansa hän sanookin, niin tehkää se. Ja myöskin myöhemmin näkee sen, että kun sitten kun ylösnousumus sanoma tavoittaa naiset, niin he uskovat. Opetuslapsilla menee kyllä tovi ennen kuin he pystyvät ottamaan sen asian vastaan. Mutta ilosanoma siitä, että Jeesus on ylösnoussut, niin se tavoittaa myöskin sitten Marian ja naiset uskovat sen ilosanoman. Että hienolla tavalla Marian elämä todistaa siitä, että Jumala ottaa riskejä meidän ihmisten suhteen. Hän tuntee ja tietää meidän vajavaisuutemme, mutta siitä huolimatta hän luottaa meille valtavia tehtäviä. Hän luottaa meihin ja hän on panostanut meihin. Hän on panostanut ainoan poikansa sovitusuhrin meidän tähtemme. Se on valtava, voisi sanoa, luottamus meihin ihmisiin, että me ymmärtäisimme ottaa vastaan sen sovituksen omalla kohdalla. Siinä mielessä toivon, että Marian päivää me Vapaiden suuntien protestantitkin niin oikealla tavalla osaisimme viettää, eli miettisimme sitä, että miten ihmeellisiä asioita Jumala voi tehdä tavallisten ihmisten elämässä.
Ja toisaalta, että me oltaisiin niin kuin Maria, niin yhtä lailla nöyriä ja voitaisiin avautua sille tehtävälle, mitä Jumala on meidän itse kunkin varalle ajatellut. Kun kevätaurinko tänäänkin kauniisti paistoi, niin ajattelin, että on niin hyvä, että me herättäisiin semmoisesta jonkunlaisesta talviunesta tai horroksesta tämän kevään myötä niin kuin näkemään tosiaan lähimmäisten tarpeet ja lähimmäisten hätää ja pistettäisiin itsemme ja elämämme peliin niin kuin toisten puolesta. Et kun todellakin niin se matka sinne taivaaseen on ihan yhtä tärkeä kuin tosiaankin sitten aikanaan sinne kotiin pääsy. Sä luitkin tuossa alussa no Johanneksen evankeliumin sanat, Jeesuksen sanat siitä, kuinka hän jäähyväisrukouksessa meitä kaikkia rohkaisee niillä, että hän on mennyt jo edeltä valmistamaan sinne sijaan. Ja hänen isän kodissa on monta huonetta. Älköön sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalan ja uskokaa minuun. Minä menen valmistamaan teille sijaan, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Me muistetaan pääsiäisen tapahtumat. Pian, melkein heti näiden sanojen jälkeen, Jeesus lähti opetuslasten kanssa puutarhaan ja hänet vangittiin siellä. Ja häntä sen jälkeen pilkattiin ja kidutettiin ja lopulta tosiaan tuomittiin kuolemaan ristillä. Meidän kaikkien syntiemme tähden. Mutta pääsiäinen ei pääty siihen kuolemaan, vaan siihen ihmeelliseen sanomaan ja ihmeellisen sanomaan ylösnousemuksesta. Siitä, että hän on voittanut kuoleman ja uskon kautta häneen meillä kaikilla on mahdollisuus päästä kerran sinne taivaan kotiin. Jollain tapaa minä koen, että tänä iltana haluan haastaa teitä sellaiseen niin kuin Jumalan tehtävään ja Jumalan työhön avautumiseen. Et ikään kuin katsoen mallia Mariasta, joka oli tavallinen teinityttö ja Jumala antoi hänelle arvokkaan tehtävän. Et Jumalakin odottaa meiltä uskollisuutta niissä asioissa, mitä hän meille uskoo. Ja sitä, että me toimitaan siinä omassa tehtävässä, mitä hän haluaa meille antaa. Et ei kannata katsoa, että mitä se naapuri tekee tuossa vieressä tai mitä joku toinen on tehnyt, vaan että on siinä omassa tehtävässään. Jos ajatellaan, katsotaan vaikka jalkapallo- tai jääkiekkoottelua, niin siellähän menisi aivan peli sekaisin, jos siellä hyökkäjät lähtisi puolustajan paikalle tai päinvastoin, tai maalivahti lähtee hortoilemaan maalilta. No silloin usein sattuukin tulemaan niitä maaleja, mutta on tosi tärkeää monessa joukkuelajissa, että jokainen pelaa sitä omaa paikkaansa. Ja siinä on jotain sellaista, mitä mä uskon, että niin kuin tässä elämässäkin, että meidän pitäisi jokaisen pelata sitä omaa paikkaamme. Seurakunnissa, että jokainen kantaa sen oman vastuun paikkansa ja täyttää niin kuin sen tehtävän, mitä Jumala on meille itse kullekin uskonut. Ja että se on niin kuin Jumalan silmissä arvokasta. Me saatetaan niin kuin ihmisinä, me voidaan laittaa erilaisia tehtäviä jonkunlaiseen ikään kuin arvojärjestykseen, että joku asia on meidän mielestä tärkeämpää kuin toinen. Mä luulen, että Jumalan maailmassa ei ole näin, vaan Jumala katsoo sitä uskollisuutta. Joku pienikin asia voi olla niin kuin siellä hänen maailmassaan jotain todella, todella tärkeää ja suurta. Ja sen tähden niin kuin meidän ei pidä väheksyä tai aliarvioida niitä asioita, mihin Jumala meitä kutsuu. Mulle itselleni tämä poliittinen kutsumus on ollut sellainen, että minäkin kipuilin niin kuin sen kanssa, koska vaikka olin ollut niin kuin aktiivinen oppilaskunnassa ja olin ollut mukana kunnallispolitiikassa, lautakunnassa vaikuttamassa ja näin, mutta sitten kun tulin uskoon, niin mulla oli jotenkin sellainen ajatus, että ei se politiikka sovi uskovaiselle. Ja kun sitten uskovainen kansanedustaja mulle kirjoitti ja rohkasi mukaan poliittiseen vaikuttamiseen, niin minä kirjoitin hänelle takaisin, että minä luulen, että se ei sovi uskovaiselle. Ja onneksi tämä kaveri lähetti mulle edelleenkin luettavaa ja rohkasi, että on tärkeää, että on myös yhteiskunnassa vaikuttamassa.
Mutta itselleni tuli sitten oikein semmoinen kutsu siihen, että kaikki teistä ehkä tuntee ainakin nimeltä Ritu Ylipahkalan, joka on semmoinen evankelista ja toimi silloin tuolla Suomen eduskunnassa kansanedustaja Marja-Liisa Tykkyläisen avustajana. Oikeastaan Rituun ansiosta Suomen eduskunta ylipäätänsä luotiin tämmöinen avustajajärjestelmä. Et sitä ei silloin ollut vielä olemassa, mutta Ritu siellä sukkuloi ministereiden ja kansanedustajien välissä ja oli siellä pitämässä rukouspiiriä ja tukemassa Marja-Liisaa, joka oli tullut vähän aikaisemmin uskoon. Ja sitten Marja-Liisa ja Ritu tulivat käymään meillä. Me pidettiin ensin sitä ennen sellainen yksi hengellinen tilaisuus, jossa oli niin kuin nuorille puhuttiin huumeiden vastaisuudesta ja minä puhuin terveistä elämäntavoista ja urheilusta, koska olin silloin vielä aktiivisesti mukana liikunnassa ja urheilussa. Ja sitten meillä kotona Marja-Liisa sitten siunasi meidän teepöytään ja siinä sitten hän rukoillessani sanoi, että Sari, että mä koen voimakkaasti, että Jumala kutsuu sua politiikan pariin. Ja mä olin vähän hämmentynyt ja ajattelin mielessäni, että no niin, nyt se haluaa minut jonnekin vaalitilaisuuteen jakamaan jotakin lippuja tai lappuja. Ja mä olen myöhemmin tunnustanut tämän Marja-Liisalle, että mulla oli näin kerettiläiset ajatukset häntä kohtaan. Mutta Marja-Liisa varmaan näki, että mä olin jotenkin semmoinen aika epäuskoisen näköinen. Ja sitten hän sanoi, että joo, että no Jumalahan voi tämän asian sulle vielä vahvistaa, kun olet tuolla harjoitusleirillä. Ja sitten läksin sieltä jonkun hetken päästä niin vielä sinne harjoitusleirille Australiaan. Ja siellä sitten mulle täysin tuntematon australialainen mies tuli yhdessä seurakunnassa, jonka tilaisuudessa kävin, niin rukoilemaan mun puolesta. Ja samalla tavalla sitten sanoi, että Jumala kutsuu sinua vaikuttamaan. Ja sitten hän vielä sanoi, että Jumala kutsuu sinua vaikuttamaan kuningasten ja ruhtinaisten joukkoon. Ja ne oli semmoisia ihmeellisiä sanoja, joita mä jäin niin kuin kuulostelemaan ja ajattelin, että no, johan on. Ja sitten meni seuraavaan syksyyn, jolloin sitten tuli kunnallisvaalit ja mä olin pyydetty silloin aiemmin keväällä mukaan ehdolle. Ja ajattelin, että no, koska mä nyt on rohkaistu tällä tavalla lähtemään mukaan politiikkaan, niin senhän nyt voi helposti testata, että tuleeko mun siellä toimia, että lähtee sitten ehdolle. Ja tulin sitten valittua sen valtuustoon ja toimin siellä ja monien erilaisten vaiheiden kautta niin päädyin sitten jonkun vuoden päästä eduskuntaan ja sitten taas sieltä tipuin ja ihmettelin, että no mitähän tässä nyt oli oikein tarkoituksena, että muutamalla kymmenellä äänellä jää eduskuntapaikka uusimatta ja sitten tuli kuitenkin nuo Euroopan parlamentin vaalit ja tulin sitten valittua sinne ja muistan sen hetken, kun olin siellä kuuntelemassa, kun siellä tosi paljon käy erilaisia valtion päämiehiä pitämässä esitelmiä ja puhumassa, niin kuuntelin sillä hetkellä Jordanian kuninkaan Abdullahin puhetta, kun sitten yhtäkkiä semmoinen ääni niin kuin tuolla sisällä muistutti minua, että muistatko Sari, että mitä se Aussi-mies sulle joskus vuosia sitten sanoi, että minä johdatan sinua vaikuttamaan kuningasten ja ruhtinaisten joukkoon. Kyllähän se oli sellainen hetki, että pää piti painaa alas, kun kyynelet alkoi vuotamaan silmistä. Ja ihmeessäni mietin sitä, että Jumala on kyllä uskollinen kutsumuksessaan. Ja Jumala on ihmeellisellä tavalla johdattanut savolaistyttöä maailmalle. Että jollakin tapaa niin kuin ajattelin sitä, että se tuntui niin uskomattomalta silloin vuosia sitten, mitä minulle profetoitiin ja mikä sitten niin kuin oli tapahtunut. Jollain tapaa niin kuin haluan sen kertoa sen takia, että se niin kuin rohkaisisi jotakuta siihen, että Jumala voi niin kuin viedä tavallaan sen läpi semmoisten mahdottomuuksienkin tai sellaisten, että me ihmiset ajatellaan, että tuo ei ole, niin kuin, että ei tuommoinen asia voi tapahtua tai joku asia ei niin kuin ole tavallaan järjellä päätellen mahdollista. Mutta että Jumala on niin kuin uskollinen kutsuja ja hän, jos hän haluaa jonkun asian meidän elämässä saattaa päätökseen, niin hän sen myös tekee. Me voitaisiin käydä yhdessä rukoukseen ja ihan siinä hiljaa itse kukin niin omassa elämässämme avata sitä omaa elämäämme Jumalalle ja miettiä, että onko omalla kohdalla joku sellainen asia tai joku sellainen paikka, jonka tietää, että Jumala on kutsunut
tai haluaa, että tekisi siinä omassa elämässä, että pyytää sitä rohkeutta astua Jumalan suunnitelmaan. Ja myöskin sitten tietenkin sitä, että ennen kaikkea, jos joku on täällä, joka ei tunne Jeesusta vielä omana vapahtajana, niin kaikkein tärkeintä on se, että saa kokea sen syntien anteeksi antamuksen ja saa kokea sen, että Jeesus on Herra. Mut painetaan päät rukoukseen ja käydään Jumalan kasvojen eteen. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että me saadaan tänään olla tässä ja Herra, että sä tunnet meistä ihan jokaisen. Sä tiedät meidän taustat ja tiedät, mistä me on tultu tähän. Jeesus, sulla ei ole täällä yhtään vierasta, vaan kaikkien meidän elämän sinä tiedät. Jeesus, täällä on ihmisiä varmasti, joilla on sydämellä kutsu johonkin Jumalan antamaan tehtävään. Ja ehkä he kokevat arkuutta sen edessä ja ehkä epätietoisuuttakin, että mikä se tehtävä mahtaa olla. Herra, mä haluan tässä oikein siunata ja rohkaista astumaan niihin taivaan Isän suunnitelmiin. Jeesus, täällä sun evankeliumin palvelijana haluan ihan kysyä myös sitä, että onko täällä joku, joka tänä iltana haluat tulla uskoon ja haluat ottaa Jeesuksen sydämeesi, että et tunne vielä Jeesusta omana vapahtajana, että haluat pyytää häntä sydämeesi, niin voit vaikka pienesti kohottaa kättä siellä paikalla, tiedän rukoilla sun puolesta sitten. Tai sitten joku, joka ehkä koet, että jotain asioita on tullut sinun ja Jumalan välille ja matkaliitto on sinun puolelta höltynyt siellä, niin Jumala siunatkoon ja Jumala siunatkoon siellä ja siellä myöskin. Laitetaan pois kaikki semmoinen, mikä painaa. Onko vielä joku, joka haluaa tässä asiassa pyytää rukousta? Joo. Kiitos rakas taivaan Isä, että sä oot voimallinen. Herra, sä haluat antaa syntejä anteeksi. Ja niin kuin sun sanasi sanoo, että ei kuolema, ei elämä, ei mikään voi erottaa meitä Kristuksen rakkaudesta. Kiitos siitä, että tässä hetkessä nämä asiat, mitä sinun eteen kannetaan ja halutaan, tunnustaa synteinä ja pistää pois. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot voimallinen anteeksi antamaan. Kiitos Herra myöskin siitä, että ne, jotka kokee, että on tullut vaan sitä välimatkaa, että saa tulla sun armo ja rakkauden äärelle. Ja Herra, että sä kohtaat sun hyvyydellä. Kiitos Herra, että sä annat tässä hetkessä synnit anteeksi. Jeesuksen Kristuksen nimessä sinun syntisi on sinulle anteeksi annettu. Mene Herran rauhaan. Kiitos, että me saadaan tässä myös kantaa meidän läheisiä. Me saadaan kantaa perheenjäseniä sun eteen. Herra, täällä on niitä, jotka rukoilee omaistensa, lastensa, lastenlastensa uskoon tulon puolesta. Ja Herra, me rukoillaan myöskin puolisoitten välille rakkautta, ymmärrystä koteihin ja kiitos siitä, että me saadaan myös pyytää sun apuas erilaisiin terveydellisiin huoliin ja Jeesus, sä voit koskettaa parantajana. Herra, me pyydetään myöskin apua taloudellisiin tilanteisiin ja työttömyyden kohdatessa. Kiitos, että autat myös yksinäisiä ja annat ennen kaikkea meille ne lähimmäisen silmät nähdä toisen ihmisen yksinäisyys tai masennus. Jeesus, jää siunaamaan ja olemaan meidän kanssamme. Ja Herra, siunaa tätä paikkakuntaa, kaikkea sitä kristillistä työtä, mitä täällä tehdään ja evankeliumin julistusta. Isä, auta, että täälläkin saisi oikein herätys lähteä liikenteeseen ja ihmisiä saisi tulla tuntemaan sinut ja saisi tulla sinun omaksi. Kiitos, että siunaat tasavallan presidenttiä, puolisoineen ja hallitusta ja eduskuntaa, europarlamentaarikkoja, niitä monia satoja kunnanvaltuutettuja, maakuntavaltuutettuja, jotka jokainen itse kukin omalla paikallaan on esivallan käyttäjiä. Ja me saadaan täällä siunata sitä työtä, mitä tehdään ja rukoilla ennen kaikkea, että se saisi olla sinun mielen mukaista. Kiitos, että olet
ihmeellisellä tavalla siunannut ja varjellut meidän isänmaata. Ja tätä siunausta ja varjelusta me pyydetään edelleenkin. Auta todellakin, että emme harhaan kääntyisi ja ettei me kansana nääntyisi, vaan alati synnyinmaalle siipies suoja suo. Aamen.